Morjesta vaan kaikille katsojille ja tervetuloa tähän huikeaan erikoisjaksoon. Eli ollaan tässä vähän Catchmatchin kanssa liikenteessä. Eli ne, jotka eivät vielä ymmärtäneet, niin kävimme hakemassa vähän videokasetteja tähän pakettiauton perään sitten. Kyllä, vai mitäs Matti sanoo? Vähän, eli 49. Mä just viime jaksossa päivittelin sitä, että vittu kun on niin vitusti filmejä. Nyt on vitusti enemmän filmejä lisää, että niin kun 49 banaanilaatikollista. Mä en tiedä, kyllä siihen tuhat ainakin menee. Ainakin. Tää siis on tosiaan ihan sikasäkissä. Eli Raulille kiitokset sinne ruudun toiselle puolelle, että Raulin joku kaverin kaveri vinkkasi, että eikö sulla ole se kaveri, joka keräilee näitä? Ja Raulihan mulle sanoi sitten, ja mä sanoin, että no, mä voin tulla hakee. Se kyllä vaati just pakettiauton vuokraamista ja vähän vaivaa, ja siis ei niinku mitään tietoa, mistä nämä on. Mutta se selvisi tossa, että nämä on semmoisen tamperelaisen vuokraamon konkurssipesästä nämä kasetit kuin Videokeskus Satamakatu 5. Eli se on ollut siinä 90-luvulla varmaan. Koska siis mulla on tosi hämärä muistikuva, että me ollaan sieltä käyty vuokraa jotain Steven Seagalin uutuusfilmiä tai jotain semmoista. Joo, ja siis noissa on vielä tarroissa lukee niinku markka-aikaa selvästi. Eli siis nämä on ollut varmaan, varmaan 90-luvulta asti pölyttynyt jossain hyllyssä. Että en tiedä mitä siellä on. Tuskin täällä mitään älyttömiä harvinaisuuksia on, mutta niin kun, kyllähän se kohta tiedetään. Eli suunnitelma on se, että me mennään tuohon mun pihaan, perataan nämä laatikot läpi ja katsotaan niistä se, että niin kun, mitkä viedään varastoon ja mun siis kellariin ja mitkä sitten viedään tonne raasti tonne jätteenkäsittelylaitokselle. Että semmonen on plääni. Mitä sä siitä, Matsi, sanot? Mitä sulla odotuksia on siitä? Kyllä sieltä varmasti muutamia helmiä löytyy. Mä luulen, että jokainen vuokraamon omistaja on aina jemmannut itselleen muutaman hyvän kasetin niinku sitten niiden kaikkien Titanicien lisäksi. Mä luulen, että siellä jotain löytyy. Joo. Joo, siis mä toivoisin, että siellä niinku löytyisi tämmöisiä obskuureja 90-luvun action ja science fiction filmejä. Semmosia, mitä ei edes Fix-galleriassa ole, niin niitä mä pidän tallessa. Ja sitten tietysti jotain vanhempia. Niitä tietysti vähän harvemmin oli noissa enää 90-luvulla, niin kuin esimerkiksi Warner Home Videon näitä vanhalla etiketillä tai Esselten valkokantista tai no puhumattakaan nyt tietenkään mistään Trix-videosta tai Nordicin sateenkaarista, mutta hei, mistä sen tietää? Mutta nyt me aletaan perkaamaan sitä. Let's get to business. Siinä on. Oh boy. Tässä näyttää olevan heti hyvää kamaa. Siinä Jeff Wincott, Michael Irons, täydellinen tappokone, Beavis & Butthead, Top Gun. Mitäs täällä? Oi vittu, näitä on vaikea selata, ne on tällä. Meidän tarvii varmaan tehdä semmonen suunnitelma. Pistä aina tonne noin. Tällä. Että tässä nyt näkyy, että aika näyttää olevan, tässä on niinku kauppias kasa. Luulisin, että tää olisi niinku kiinnostavaa, mutta onko tää sitten liian... No ehkä vähän, no ei mulla, kun periaatteessa niinku, vois skannata näitä kansia kyllä. Mutta niinku, mä en tiedä, joo hei turbulenssi, pelkoa ilmassa. Mutta mä en nyt varmaan jaksa tässä niinku alkaa, no. Mä en tiedä vittu, miten näitä niinku erottelis, kun tässä niinku selvästi tää koko niinku laatikko ei oo semmoista, mitä mä haluan, mutta jotkut niistä vaan on. Mitenkäs se tehtää? Meidän tarvii saada ensin pari tyhjää laatikkoa. Street Night. Ui. Onpa paskasen näkö. Blowback, koston aika. Niin, tyhjä laatikko, tehdään sitä. Meidän tarvii saada ensin tyhjä laatikko. Joo. Tehdään nyt sillä tavalla, pistetään näitä, mitkä niinku tulee niinku tältä tohon. Kohtalokkaa polttaa. Nää on niinku selkeä paska. Nää on selkeä tapa. No musta naamio voi. Vittu se on muuten paska filmi. Täällä on kaksi kertaa tää turbulenssi pelkoa ilmassa. Tää on muuten huono filmi. Varmaan on usein vaikin kertaa. Meni kuin. Sitten täällä lastenfilmi kaksoismurha. Lapsijalkakissa. Brigitte Nielsen, no se jää kyllä ehdottomasti. Niin tässä on näitä kauppiaskaa. Hei, miten sä sanoit, että se jää ja sit sä laitoit sen sinne tuhottamiseen? Niin, mä oon tyhjä.
No, nää ei jää palaa luokseni. Tuomi on torstai. Wilhelm Tell, Turbulence. Turbulence taisi olla jo. Ei, sä laitoit sen tonne tuhonippuun sen toisen. Tässä on tää toi. No antaa tän toisen tuhonipos. Noniin. Mitähän näille tehdään näitä kauppiaskasetteja? Näilläkin on kyllä kysyntää, mutta en mä nyt niitä ala pitää. Sitten nää on tämmösiä paskoja. Innustus 3 kauppiaskasetteja. No vittu, pidetään. Kohta näitä on ihan vitusta. Mikä on Summer Madness Finnish variant? Nää vois olla jollekin kiinnostavaa, mutta mä oon nyt semmonen ronkeli, että mä en siitä. Eikö se kannattaisi tehdä niistä kauppiaskasetteista joku oma laatikkoa? Niin, ehkä. Sä voit sit lahjoittaa sen jollekin. Näissä on kyllä kansia, mä en tiedä, onko niillä yhtään mitään arvoa. Kenelle? Niin, mutta sä sanoit, että se oli mielenkiintoista. Niin. Joo, nää on semmoista, mikä niinku menee jätelavalle. Jurassic Parkia. Mutta täytyy sun laittaa sinne laatikkoon sillä, että me saadaan se laatikko kiinni, muuten ne ei mahdu tänne auto. No niin, haukan. Ei, siellä on vähän vanhempi kasetti. No, joo, ei sano. Mä en tiedä mikä tää on. Ei tässä nyt aleta ronkeloimaan. Täällä on näköjään tosi paljon kauppiaskasettia. No. Joo, lastenfilmiä paskaa. Katselukopio, en tiedä. Lasten paskaa. Koloni. Tää näytti hyvältä. Tää on joku Science Fiction Universalin tuottama. Joo, tää. Tää menee. Pito. Varokaa naapuria. Likainen Harri. Korjataan. Mitähän se tarkoittaa? Näkymättömän miehen muistelu. Joo, hei, toi. Mulla on jotenkin semmonen kuva, että mä olisin vuokrannut just ton. Siis toi videokeskustarrat ja noi on niinku niin tuttuja. Vai ei, tää on ihan kurapaskaa. Täyttä persettä. Disney-paskaa. Korina. Whoopi Goldberg, Rayo Lias, joo. Oho, täällä oli jo vanhempi. Paluu nuoruun. Oho. On vähän vanhempaa kasetta. Kyllä täällä siellä semmosia pikkuhiljaa alkaa ole. Breaking the Waves, katselukopi. Ei kiinnosta. Mafia Kokelas, vanhempaa kasettia. Uutispommi. Nutti Professor. Joo, ei. Nää menee roskikseen. Seuraava laatikko. Alien ylösnousemus. Kovat kunnit. Mikä on kovat kunnit? En mä tiedä. Supercop. Viimeinen seriffi. No okei. Okay. Lance Henriksen. Aurora vaarallinen tehtävä. Okei. Okay. Tää oli toinenkin Lance Henriksen Aurora vaarallinen tehtävä. Volkanohan on hyvä. Joo, tää on tosi hyvä. Itse mä kyllä halusin katsoa. No laita sen tonne, mäkin haluan katsoa sen VHS. Joo, se oli hyvä. Muistan, kun me elokuvissa käytiin katsoa sen. Mitä? Oliko se Los Angelesin keskustaa tulee? Brian Bosworth. No niin. Tulivuori. Ja silloin siellä oli kuolleita 19 vai joo. Mitä? 100 ihmistä kuollut. Ei kuollut paljon paskaa. Joo, se oli kyllä. Mä lähtää vaikka Arsille lahjaksi. Bonuksena näin. Se on myös tommosia trafikkiä. Musta donkkaa tyki. Mikäs toi hohto tuplakasetti? Se on se TV-sarja. Mä en oo ihan paljon. Kyllä mulla se varmaan joskus kannasin sen kyllä. Ikuisesti sinun. Ei kiinnosta. Sitten oli Schwarzeneggerin 6. päivä, Lost in Space. Huomaa, että nämä on niinku niitä tosi uusia. Nämä on kauppiaskasetti taas. Viimeinen analyysi. Tämä olisi varmaan semmoiselle tyypille, joka kerää noita. Dolph Lundgren. Kerää noita tota... Hetkinen. Siinä on Imperialen. Mikä se on? Power mä en ole ihan varma, onko mulla tuo. Siis no. Melko varma on. En mä ole kyllä koskaan ne. David Hasselhoff katos tätä. Oi, nyt. Tärppäs kuule. Kyllä. David Hasselhoff. Kyllä. Nyt siellä kastuu muutamat housut yleisessäkin. Kyllä. Sähtänä helvetti. Perkelee.
tästä alkaa vähän. Joo, kyllä, kyllä. Nyt tässä päästiin siihen. Nyt päästiin niinku siihen, tiedätkö, driveen. Joo. Ennustus 3. Ui, ui, Beastmaster. Beastmaster, kauppiaskasetti. No niin. Okei, menetään toi Beastmaster. Kauppiaskasetti, ei mitään tommosia paskoja, ei saatana. Ei mitään, tää on tyhjä kasetti. No tuo oli kyllä pari laatikollista pelkkiä kasetteja. Joo. Bloody Mary, tämähän on hyvä filmi. Mutta sekin mulla taitaa jossain olla. Hmm. Rush, ei. Tiesitkö, että tätä on 6 minuuttia leikattu? Ei. Tiesitkö, että Rushin rumpali kuoli just? Ei. No niin, tasapeli. Yhtä innostuneesta. Kävi. Pimeyden sydämessä. Mikäs tää? Tim Roth näyttää hyvältä. Uhuhi. Sinne vaan. Kyllä. Sitten onhan mulla kellarissa, niin kyllä se pystyy ainakin. Kyllä mä luulen, ainakin 20 laatikkoa voi. No niin, kaikki Suomen leffa hamstraajat kuuli varmaan tämän viestin Villeltä. Se kaipaa lisää laatikoita. Ei. Ymmärsit kyllä nyt väärin. Kuule. Jos se sanoo 20 laatikkoa, se tarkoittaa 200 laatikkoa. Mulles nytten. Se on G.I. Jane. No ei. Just tommoset on semmoista, mitä mä en ole hakemassa. Tämmönen niinku mainstream uudehko elokuva. Kyllä tässä niinku joka laatikosta on jotain löytänyt. Mitä vittua, katos nyt tätä paskaa. Joo, tää on just tämmönen niin... Ja, selvästi on. Tämmönen pitopinoon kuuluva kaset. Joo, Yahoo Serious on australialainen elokuvatähti. Ja monessa yhteydessä äänestetty ärsyttävämmiksi henkilöksi niin kuin maailmassa. No tää kansi kyllä näyttäisi jo heti siltä. Noni. Ja Hugo Weaving. Se on varmaan kaikissa australialaisissa niin elokuvissa. Tässä kärryä vähän siitä. No niin, pelkkiä katetta ilmeisesti. Okei, Tombstone E. Texasin moottorisahamurhaaja ja uusi sukupolvi. Sekin mulla taitaa olla. Videokeskus, elät vain kahdessa. Pistätkö sä ne niinku säästönippu? Ei, mä heitän nyt meneen tosta. Ei oo mitään. Suominen ei koskaan ku. Jää just näitä tämmösiä. Mä katsoin, että toi oli se alkuperäinen Disney, joka sitten... Ei oo. Ei tainnut. Tää taisi olla ainoa näistä laatikoista, missä oli vaan. Kyllä siellä taisi pari noita olla tommosia, mitä mä kannoin. No, en mä usko tätä. Hei! Ei kun joo, Puppet Master 2. Mä jo hetken aikaa ajattelin, että se oli Transers 2. Oliks mulla Puppet Master 2? Mä en muista. Tää mulla varmaan on. Näistä ei paljon lue mitään. Tää menee roskiin. Nyt ei oo. Tää on nyt se oikea aika alkaa tässä niinku tutkiskelemaan. Nää on kyllä tosi huono kunnossa. Näitä on varmaan säilytetty jossain. Niin, kun... niin ehkä kosteutta saanut joskus. Ehkä on hyvä päästää nää. Siinä on Harley Davidson. Niin no, se on hyvä filmi. Se on kyllä hyvä. Mutta joo, nyt on varmaan aika päästää tota näistä kärsimyksistä. Joo. Mutta nää kaukolämmöt. Joo, kyllä. Sitten taas päästiin asiaan. Oi. Schwarzenegger. Olikos mulla Schwarzenegger? Last Action. Nyt on vähän vanhempaa. Wall Streetin Robin. Ui, ja se on Dolphia. Mikä toi on? Tosi vanhan näköinen. Tässä on muuten Ben Stiller ensimmäisessä rooleissa. No joo. Mikä on tosi vanha? Toi on tosi vanhan näköinen kanssa. Ei tää on näitä Showtime. Ei kyllä kiinnosta elokuvana. Ei puhu. Paluu tulevaisuuteen. No, tää on aika yleinen kyllä. En mä tiedä, kannattaako sitä. No Dolph Lundgren kannattaa aina kyllä pistää. Niin on. Turva. Studio 54. Päätä. Mutta joo. Soittomurhaajalta. No niin, eikö sä tän kattonut just vähän aikaa? Joo, taisin katsoa. Ei kyllä tää pidetä. Tää on hyvin. Vihollisen armeija. Pitäisikö toikin säästää? Mistä hän on? Valkoinen korppi. Ron Silver, Roy Schneider. Okei. Okay. Kannattaisi varmaan vaihtaa tääkin laatikko kohta jo. Sitten voisi nostaa tonne sivuun. True Romance. Kauppiaskasetti True Romance. Onko tää leikkaamaton vitsi? Oho. Jos löytyisi True Romance unkuttia, niin siinä on se kovaa tavaraa. Kyllä.
Free Fall, kauppiaskaset. Mitä on Free Fall? Kop. Mielipuolikyttä kakka. Oi, no, oi, niin, oi. Mä muistan, että mä katsoin ne. Tää on hyvä. Vuosi sitten katsoin kaikki noin. Ne on kyllä hyviä. Vähän tämmösen Brooklyn, se on ihan hyvä filmi, toi vaan valitettavasti vähän saksetti kyllä toi suomalainen kasetti tästä. Vaarallinen merkki, mikäs tää tämmönen, en tiedä. By the way, joo sori, nää nyt menee paljon paratiisiin, niin se on luuhullu. Tämähän, muistatko tää? Nyt Palmer ymmärtää, että murhaaja on. Ai niin, tää oli tää klassikko. Mitähän se on? No siis mä aloitan, että toi on varmaan suoraan käännetty jostain tuon takakaasitekstin. Ja sit siinä alkuperäisessä teko niin, designissa on ollut se... niinku Bone Daddy. Niinku, niin. Sillain. Mutta sinne ei oo ymmärtänyt sitä, että niinku, niin tossa pitäisi olla se kuva. Hei, kylmää tirasta. Joo, sehän oli tää Catherine Bigelowin film. No en mä nyt ala... Ehkä pitää, eikä varmaan isku Kolumbiassakaan kyllä. Noin niin nähty noin. Joo, varmaan ihan hyviä, mutta niin kuin nyt ei musta ole. Sade. Joo, se oli toi, hei itse asiassa joo, mä en varmaan tota ole. Pidetään toi quick. Tämähän oli hyvä, Robert Davi. Joo, no niin. Mä en muuten tykkään Robert Davista. Robert Davi. Siis en sillai, mutta. Tää on tota Leon, mutta ei ole se Directors Cut, siitähän julkaistiin se. Pitkä versio siitä. Ja VHS. Niin. No, joo. No pidetään nyt, kun mä en oo ihan varmaa. Pitäisikö se laatikko nyt nostaa siitä? Pitäis. Mä unohdin, että tämähän ei oo laatikko, toi on se kansi. Niin vittu. Käykö sinulle koskaan näin? Joo, toi on just semmonen. Rutgenhauer, terrorin kohteen. No, Robert Patrick. No niin, siinä on pari kovista. No, ei mitään. En ihmettele, miksi tää videovuokraama on mennyt konkurssiin. Tää on ihan paskoja. Miksi tämmöset? Tässä on Blade 2. Mitä? Twisterikin on ihan sikahyvä. No. Mortal Kombat 2. No kyllä mä sen voisin. Puhdasta kultaa. Ei nyt mä pistin näitä väärään kasaan jo. Niin. Blade 2, tää on uusi filmi. 2002, eli siis tää on kuitenkin... Se on kuitenkin ollut pystyssä vielä niinku 2000-luvun alussa. Okei. Okay. Mikähän toi? Siis varmaan voi olla hyviä filmejä, mutta niinku... Ei tää nyt oo semmoista, mitä mä alan vittu säästä. Niin ei tänne oo tullut hyviä filmejä. Ei tosiaan, ei. Rutku! Lisää rutku. Joo, juustolaatikot on tehnyt paluun nyt sitten. Emme. Graveyard Shift, Stephen King. Ui, ui. Tää löytyy jo. Psycho Cop 2. No niin, hei, tämä just katoin, ihan sika hyvä. Siis mä luulen, että mulla on toi, mutta ei mulla ollutkaan tota. Mistä sä sen sitten katte? Siis mulla on tietysti Blu-ray tuolta Vinegar Syndromilta. USA:n Blu-ray. Tietysti. Mene Underfire. Aukko Jäs on vielä tehnyt vuoteen 2020. Maailmaa johtaa armoton poliisivaltaiseen elämään. Mitä 2020? Joo. Science fiction video. Niin justiin. Siis kaikki nää, jos tulee science fictionia, niin... Elkoa kalterin takia. Hei. Hei, Ford Fairlane. Ford Fairlane, no se löytyy jo. Tulimyrsky. Nää ei oo mitään kauhean. Vanishing Son. Mä en oo ihan varma, onks mulla tätä Vanishing Son kakkosta. Tää tulee ehdottomasti. Joku noista Vanishing Soneista muuta pullaa. Tiedätkö sä siitä? Mä tiedän, että mä harvemmin tykkään mistään aasialaisista elokuvista. Ei se ole aasialainen, mutta siis kieltämättä sinä on Martial Artsia. Okei, okay, no. Mulla on nyt tämän viikon Martial Artsit jo täynnä. Kyttä ja koira. Joo. Chuck Norris. Huomaatko sä, mitä mä tein tähän? Kato, joo. Älykästä. No, laitetaan noin pikkukoppasit tuolle. Et sä niin tyhmä on, mitä sä näytät, satanan paskaa imevä runkkari. No niin, hyvä. That's my mission in life. Doberman. No niin, Doberman. Hei, se on kyllä hyvä video. Isokoppainen julkas. Täällä oli toinenkin kyttä ja koira. Hei, Rutger. Rutger pysyy. Tää on tää videodivärin omistaja. Kyllä tykännyt Rutkusta. Kyllä. Niin, sitten Mystery Box. Mystery Box. Joo. Siitä on minut otammin. Löytyy. En mä nyt. Joo. Neljä. Ei, mitä tää jättää.
Aholaisen takapihan. Tää voi olla ihan ok. Exit Wounds. K18. No tää olla ensimmäisiä K18 filmejä, mitä tuli sitten. Kato sinä. Ei jaa, ei mä. Mä sekoitin tota yhteen toiseen. $1,000,000. Jokikyt. Ei mitään jokikyttä. Jos olisi DVD, niin joo. Hicklander. No mä oon kerännyt Hicklandereita niin kuin hyllyyn, niin tossa taas uusi Hicklander. Tarvitsi joskus katsoa taas ja Highlander. No ykkönen on tietysti klassikko. Ne muut ei ehkä ihan niin. Onks tää muuten? Tui se. Martin Scorsese. Mä en oo ikinä nähnyt tätä leffaa. Tekkö? Eh, no, kyllä mä en. No. Ja jätät sinne. No en mä ala VHS-tä kattomassa. Nyt näyttää paskalta. Nyt näyttää tosi paskalta. Oh, nyt näyttää tosi paskalta. Disney, Harry Potter. Ei. Tippun alle. Paskaa, vitumasa paskaa, lasten paskaa. Paskaa, Disney paskaa, aristokrati. Nää on kaikki tätä samaa. Mä näen täältä sivusta, että niinku se on taas. Sinänsä niinku lapsiperheessä katsottais näitä. Nää on ihan laadukkaita monet näistä elokuvista, mutta ei kellään oo enää videonauhureita. Ei kukaan enääkään. Ei kellään oo videoita ja siis niinku näitä saa tieksää niinku varmasti ihan niinku vaivaks asti saa tuolta niinku kierrätyskeskuksesta. Niin on. Suuri joulusektori Tiibetissä. Mä kattelin Dumbonkin vähän aikaa sitten just niin. Se on kyllä hyvä leffa. Kestoo joku 65 minuuttia. Se on tosi hienosti toteutettu unikohtaus. En oo ikinä nähnyt yhtäkään Disneyllä. Tai Disney-animaattia. En muista ainakaan, että olis. No joo. Enkä katso. Vaikka mä saisin lapsia, niin ei ne katso Disney-animaattia. Paskus. Mitäs teillä katsotaan? Porno. Reiniä. Pornoa ja verisiä vilja. Joku hyppäs lastista. Pieni merennöitä lähti uinut. Nyt näyttää heti paremmat. Koodinimi Cobra. Michael Dudikoff. Kyllä. Kostoisku. Punainen skorpio. Nää mulla kaikki taitaa olla jo. Ui Kongokin. Kongo, nyt tarpeeksi. Se tuli katsottua aika vähän aikaa. Joo, mäkin katsoin sen. Mun kyllä, joo, tosi hyvä. Barbed wire. Kujan juoksu, Kari Buse, noni. Joo, siis kaikki missä on Gary Busey tai joku tämmönen vähän kyseenalainen niin kuin filmitähti. Niin Charlien enkeleitä ei ole. Miten Gary Busey on kyseenalainen? No, sehän on tunnettu näistä tempauksista. Hän niin kuin sekoilee kyllä ihan kiittävästi. No joo. Mikäs tää tämmönen? Ei tällä kertaa. Ostoisku, no muistaakseni tätä ei ollut. Voi olla, että oli toi. Noni. Se oli nopee. Se oli nopee. Siinä on heti. Siinä on joo. Pistetään sinne vaan. Uju, double team. Siinä on double tiimi. Valitettavasti se löytyy kyllä ensimmäisten. Se kyllä kannattaa kaikkien katsoa, jos ei ole nähnyt. Se on hauska leffa, ei siinä mitään. Bloodsport 3. Taitaa olla jo. Blowback. Mistä Marja vankii? Näitä just, tää on just tätä. Tää on just tätä. Air Force. Peräti 3 kappaletta Air Force. Yö saapuu Manhattan. Englantilainen, joka laskeutui vuoteen. Mitä volkanu? Tää. Rot
ottamatta huono pistää. Eikö se Blood? Niin mä mietin just niin, että eikö mukaan Bloodsport 3, niin... Kyllähän toi niinku vähän näyttää jampelta. Se on Daniel Reinhardt. Mitä, lähtikö tääkin, tuliks tääkin tänne? Joo. Okei. Tänkin voi nyt nostaa pois sitten, niin tähän saa uusi. Etiä päin, sano mummo. Bordellis. Oi, niin, no niin. Nyt alkoi tulla. Robottisot. No niin, Pamela Anderson. Kaikki Pamela Anderson. No ei, tuolla oli barbed wire äskeisessä laatikossa. Ei sit. Ei se löytyy jo. No niin. Sirius 6B. Joo, nähty. Nähty kyllä. Star Trek ensimmäinen yhteys. No ei sitä nyt tarvita. Vai pitäisiköhän mun joskus kertoa kaikki Star Trek VHS:llä hyllyn vierekkäin? No, miksei. No niin, on sitä huonompia. Kato, Henry the Grey. Oho, no niin, no niin. Naisten kaataja Henry the Grey. Täällä on toinenkin kopio. Toinenkin kopio. No kyllä joku haluaa. Ei nyt jaksa. 67 nice kauppias kauppia. Kopio. Kai Pierre Suusi Elias Marja, mitä se on? Peacekeeper, ei sano mulle mitään. Harrison Ford, Tyson. Mitäs täällä on? Kauppiaskappaleita, ei sano mitään. Dead Presidents, sehän on hyvä film. Kauppiaskappale. Joo, niin taisi olla. Se oli joku ryöstelöpä, eikö se ole? Joo, kyllä. En mä enää mitään. No ei se nyt paljon hyvää vielä, jos mä pidän. Dead President, varastetut lapset, ei se mitään. Otetaan tästä kyljestä näin. Siellä olisi kollege kickboxe. Oho, nyt kuulostaa hyvä. Mulla kyllä varmaan on. Joo, tää. Niin taitaa olla. Olisikin. Mutta kaikki lippat, missä nimessä on kickboxe, kyllä, niin tulee mun. Ne on pakko tehdä. Siitä ei ole mitään epäilystä. Ei mitään. No kai mä voin kaksi Henry the Greatia pitää sen. Ja sit kai mä voin sen pitää sen. Tää on muuten ei vitun monta ollut tää sotilas Jane. Se on ollut varmaan... Se on Maria. Niin on. Kestään oli rankkaa peliä. Näin se oli toi Denzel Washington. Spike Lee film. Ihan ok, mutta se ei nyt ei oo ehkä välttämättä sitä, mitä täällä haetaan tänään. Kyllä tästä niin joka, melkein joka laatikossa on jotain. Kyllä sieltä jotain tulee. Zorro. Tää mulla on jo. Mowglia en halua. Flupperia en halua. Pocahontasta en halua. Kongoa useampia. Riku Kirjamaassa Makalau kulkin. En halua. En mä lisää fyrkkaakaan tarvitse. Enkä Armageddoni. Tosi valheita. Hei, automatic. Tässä on Oliver Gruner. No niin. Grunier. Tosi valheita. Ei, kyllä mulla on tosi valheita jo. Ei nyt tätä kakkoskappaleita. Mitäs tässä? 8 päätä merimieskassissa. Kauppias kasetti. Se on se Joe Peskin filmi. Mä en ole varmaan ikinä nähnyt sen. Eron hetki. Break up. Kauppias kasetti. Ei kelpaa. Hei, katos, tässä on hieno. Cybertech PD. Ui, virtuaalitodellisuus on peli, jossa seksi ja huumeet johtaa kaaokseen. Mun mielestä just joku kaupitteli tätä huutonetissä. Oliko tää 20? Oho. Se tulee mukaan. Tää oli hieno. No niin. Hieno löytö. L.A. Story. Texasville. Mä oon niinku Tampereville. Tossa on Texasville. Niin. Huonoimpia vitsejä. Valkoinen tiikeri. Kato siinä. Gary Daniels. Ei sä kyselit, kuka on Gary Daniels. No tässä on Gary Daniels. Kato nyt, se on tää äijä. Se on tommonen britti kickbokseri äijä. Kaikkihan tietävät Gary Daniels. Ai, koska mä sitä kysyn? No joskus sä kysyit, että kuka on Gary Daniels. Okei. Mutta nyt sä tiedät. Nyt mä tiedän sitten kuka. Se on britti kickbokser äijä. Jos joku kysyy sulta kadolta, että hei, kuka on Gary Daniels, niin no se on britti kickbokser. No just yksi päivä joku kysyy. Tiedätkö sä kuka on Gary Daniels? Breakdown, taas breakdown kauppias. Luu hullu kauppias. Bella Mafia. Tää on Bella Mafia, kuulostaa mielenkiintoiselta. Tää on joku naispuolinen. Vedetään toi, piruuttaa hyllä. Oi!
me ollaan keskellä päivää, arkipäivää. Tässä ei ole ketään niinku pihan asukkaita. Meinaan vituttaa, että tässä, kun alkaisi, tulisi just tekemään muutto. Niin, nyt on meinaan kuukauden viimeinen päivä, että niin. Saattaisi olla muuttopäivä. Jaha. Jaa, mitäs siellä jaha, on? Jaha. Mr. Bean ja X-Files ja Enigma, Disney, lasten Pocahontas, Harry Potteri. Onko niinku käytännössä mitään mahdollisuutta, että mitä vanhoja Disney-kasvattia löytyisi tämmöisestä? En mä usko. Siis ne on aikaa sitten, tiedätkö, kerätty. Siis siihen aikaan varmaan, kun esimerkiksi Select-video eli kirjalito, niin kun ne toi videoita, niin ne järjestelmällisesti niin kerättiin aina vuokra-ajan niin loputtua, niin kerättiin pois ja sitten ne niin hävitettiin ilmeisesti. Että siis jos on, niin kyllä se olisi kyllä erittäin erikoinen tilanne. Running Games, se muuten on. Pitäis kattoo joskus uudestaan. Niin. Empire State, tää on. Vähän, nyt on vähän vanhempaa kasettia sit taas. Katos Babylon 5, tää on hyvä. Onko se joku pilottijakso vai? Onko se avaruuskeskus Babylon 5? Mä voisin kyllä pitää avaruuskeskus Babylon 5. Hyvä, joku tommonen. Katos, nyt on klassikko kanssa. Joo, joo. Bear of the Orient. Mitenköhän tämmönen video? Penang. Mitenköhän tämmönen video on kulkeutunut tää? No. Pitäisikö mun pidä? Ei näe. No joo, mä skannaan kannan ja heitän meidän. Niin, aika hieno kansi. Joo, siis mulla on toi, se on se iso koppanen, mikä mulla on. Mutta hän on ihan varma, onks tullut mulla tota... Häivähdys. Joo. Hei, kato, ui. Terminal Force! Brigitte Nielsen, ui vittu. Tää justiin kuule tehdään Arsin kanssa tästä DVD:stä, hierotaan kauppoja, mutta niinku tää on hieno löytö, Terminal Force niinku. Tää on Brigitte Nielsen, tää on science fiction elokuva, kuuntele. Toisesta ajasta ja toisesta maailmasta saapuu suuri johtaja, joka etsii voimakkaita miestä pelastamaan hänet sivilisaation armottoman sotaherran vallasta. Arjan kilputuksessa hän löytää nuoren miehen maasta, joka tietää voimansa. No okei, ihan vitun tylsä teksti, mutta varmasti... Ei sinne puhuttu Brigitte Nielsenistä mitään. Ei. Varmasti hyvä filmi kyllä. Ehdottomasti parastakaan. Henry the Great. No niin, in Hollywood. Kaikki Henry the Great. Kyllä. Joo, hyvä. Chico Mendes. Ei sano mulla mitään. Knocking on Heaven's Door. Tils vaikea. Operaatio Mars, en mä sitäkään. Mikäs tää? Oi, katos tätä. Nyt löyt Roswell hyökkäys avaruudesta. Oho, joo. No niin. Ai, tää on hyvä. Nämä oli niitä, mitä 90-luvulla käytiin niin. Rapulassa vuokraa. Niin oli. Käydään nyt hakemaan joku. Joo, siis just tommonen niinku. Tommonen just videovuokraamo nutipään kusetusfilmi. Joo. Ja siis todennäköisesti ihan vitun paska. Juu. Siis semmonen niinku. Ja sieltä se löytyy. No niin. Kyllä. Mukana. Hei, katos tässä. Syöksy hampaat. No, hyvän näkö. No. Mennäänkö ottaa sen Titanicin? Kyllä, mä tuhoan sen. Sitten kun tulee 2002. Jaa niin joo, tässä oli tää juttu. Tai no niin, voi, kyllä mä varmaan jotain muutakin keksin. Ei sitä ikinä tiedä. Niin. Koska tulee niinku Titanic-hammasta alkaa kohta. Muistakaa käydä tykkäämässä. Painakaa tuosta alta sitä nappia, että tilaa. Niin Ville tuhoaa Titanicin, kun taas tulee 2000. Se ei ollut hyvä idea se viimeksi, kun mä yritin syödä sitä Bengalin tiikeriä. Siis ei DVD-levyä ei pysty syömään. Se on ihan varma. Ja sitten jos yrittää keittää videonauhaa, niin ei siinä oikeastaan mitään tapahdu. Ei, no sitten totta tämän kemikaalia kyllä irrota, niin. Että en joisi sitä keitinvettä. Niin. Eiks mä tän jo pistä? Joo, kyllä. Taisi lai. Yövieras, ei. Reville. Delta Force. Velvet Goldmin, Evan. Tää oli itun yleinen kasetti, mitä joskus aina oli. Mä en oo ikinä nähnyt, näyttää niinku ärsyttävältä paskaa. Muulema klinikka, Michael Mads, outo film. Bob Hoskins ja Denzel Washington, sydänystävä. Joku komedia. Anders Ville. Exterminal. Mä oon kattonut aika monta Bob Hoskinsin leffaa. No, pistetään se Exterminal. Mulla ei ollut muuten tota versio ei löydy. Original Director's Cut. Mites? Sitä ei ole tonne.
Katos. Nyt löytyi tämmönen just vanhempi vuokrakasa. Noniin. 7 tikkaa. Joo. Pidetään toi kaulassa. Nyt kun vielä kun löytyy se tähti... Ei vaihda tää laati. Joo. Jos löytyisi samaa sarjaa Tähtien sota, niin siinä olisi kyllä niinku juhlimisen aihe. Joo. Huomiopäivän kolmikko. Hei hei hei, Vanishing Sonnia täällä. Joo. Joku, vittu, tää on varmaan semmonen, mikä multa puuttuu. Yes, yes. Vittu Vanishing Son, vittu. No niin. Uusi laatikko, uudet kujet. No, näyttää kyllä vähän liian uusilta kujelta, kyllä. Nää on just tätä. Tää on niin tätä. Tää flupperia lisää. Tää on niin tätä. Asia näköjään, onks tää Van Damme? Ei. Killer Instinct, Mark Dacascos. Street Fighter. Oliko mulla Street Fighter? On mulla Street Fighter. Kuoleman kenttä. Vittu. Vituttaa, kun ei pysy mikään kädessä. Joku meistä on murhaaja. Imperial Entertainment. Otetaan se. Naked Space. Mä en käsitä, mikä tämmöisestä voi kiinnostaa. Se levittäjä. Ai joo. Ei Robocop 3. Ei, kyllä mulla taisi... Ei, kun en mä tiedä, oliks mulla Robocop 3. Koska mä kerään siis Robocopia hyllyyn vierekkeen. Niin. VHS. Rent a Kid. Gorry. Blankman. Katos tätä, tää näyttää hyvältä. Joo. Damon Wayans oli hyvä siinä viimeisessä partiopojassa. Joo, kyllä. Se on varmasti tämän miehen paras leffa. Tässä on näkö heti Van Damme, Time Cop. Oi joo, se on kyllä hyvä. Tää kyllä mulla on. Joten nyt Van Damme pääsi mukaan. Kaksi sormea liipasin, noitakin oli useampi. Rahajahti. Taas Street Fighter. Rutger Hauer, Armottomat miehet. Katsotaan, nyt tuli Prince-film, Purple Rain. Joo. Pidetään Prince. Mä en tiedä, onks mä ikinä katsoin. Se on hyvä biisi. Purple Rain, Purple Rain. Koska tulet YouTubessa tekijänoikeus. Niin. Häläri. American Kickboxer 1. Eikö se otettu jää sinne? Joo. Eikö se, mulla on kyllä tääkin varmaan. No toi Pekko. Oi oi oi. No niin, Pekko. Mä suolaan jollekin Pekko. Joo. Tota, se on hyvä toi. Mun mielestä on niin mukavan optimistista, kun sä nimeet leffaas, niin sä pistät siihen yksi. Niin. Että oi oi, tästä tulee niin hyvä. Nyt tää on ensimmäinen osa. Joo, niin on. Scanner Cop tää mulla on, mutta mun mielestä se on paitsi leikkaamaton myös unrated-versio. Se on hyvä julkaisu toi. Kylmä syli, kauppias. Armotonta peliä. Olikos mulla tää? Rutger Hauer. Kaikki rutkut nyt varmuuden vuoksi. Mm. Se olisi hirveä rutkukatastrofi, kun menisi rutkua roskiin. No niin oli. Näytä sinä Indian Jones ja Tuomio Temppe. Oho, näyttää aika vanhalta kasetilta. Pidetäs tää. Joku voi ehkä tarvita. Vaikka noin löytyy kyllä kaikki. Hyy, lisää Pekko. Pekko, Pekko, vittu. Tässä on nekin, tiedätkö, hyllyy hienosti vierekkäimpiä kaikki Pekko. Montakohan niitä on? Mä pahoin pelkät, että ne on varmaan kaikki. Toi rutku mulla oli. Ei varmaan koskaan ole tässä kohtaa pihaa kukaan tehnyt tämmöstä operaatiota. No, ei varmaan. Varma. Galaxy Quest 2. US Brothers 2. En oo muuten ikinä näin. Deep Blue Sea. Ihmettelisesti, että on vitun monta kappaletta tänne Deep Blue Sea. Ai just. Mun mielestä se on hyvä film. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Mä just sen katsoin. Ihan hyvä haijalo. Ei oo. On ei, ei oikeesti oo. Will Smith.
Guilty as sin. Blood in, blood out. Gangbang. Mikähän tää? Ihmeellinen kasetti. Siis onko se ne kaksi filmiä? Tämä on niinku kaksi kasetti. Trailers for Video Retailer Zone. Hei, no säästän no, nyt se. No siis noin. Ei noin on siis tommosia niinku... Siis... Ja siinä on oikein kunnon trailer show. Niin. Kuoleman loukossa David Duchovny. Leijon laus. Eräsen. Groove. Mikähän tää? Vaikka vihaisit teknoa, tykkää tästä leffasta. Really? Aika oh kovat. My god, oli kova, huono myyntila. Hyvä filmi. 13 päivää. Se oli joo, se niin ydin. No. Se niin kuupa. No. Oh, ai kato Nemesis 2. Oi joo. Nonne. Tää mulla taisi olla DVD katsomatta, mutta... Tääs näitä humanoidifi. Night Visitors. Musta laatikko. Armeijan salassa pitä. Tunkee, että voi muuttaa ihmisiä. NPC. Joo. Se on laadun merkki. Se on. Ei mitään koti ole kirjoitettavaa tässä laatikossa ollut. No ne oli siellä Pekkoja ja... Noniin. Oliver Grunier. Mars musta salaisuus. Kyllä. Kyllä kiitos. Head President. Best of the Best 3. Mulla taisi olla toi Best of the Best. Munkalaiset avaruudesta. Munkalaiset ulkoavaruudesta. Noniin. Kyllä mulla toi varmaan on. Vara ei venettäkaan. Skifi-klassikon uusi filmatisointi. Joo. Minkäs klassikko? Onko se It Came From Outer Space. Joo, on mulla se sitten. Kannattaa katsoa. Joo, tarvii katsoa. Soldier Boys. Michael Dudikoff. Joo. Tässä Double Dragon. Joo. Darkman. Die Darkman Die. Ei mitään, tuo sarjamurhaaja mutsi, se mulla on. Joku saisi nyt tarjoilla meille kupin kuumaa mehu. Niin olisi. Se on hyvä kätevä. Darkman. Pitäis mun noin kaikki Darkmanin ottaa palkkana? Mä kattelin sen ykkösen tossa joku aika. Se on kyllä kans yksi filmi, missä niinku efektit on kyllä niin vanhentuneet, että... Joo. No itse asiassa, kun se tuli, niin ei ne silloinkaan kauhean hyviä. Ei. Siis se oli just semmoinen filmi, mikä oli heti vanhentunut. Niin. Joo, Darkman 2 ja 3. Eihän niissä ole enää sitä päänäyttelijää. Ei ole sitä liian niissä. Niin. Siinä on se Jeff Favre. Freebie. Harmi, kun mulla on Best of the Best 3 taitaa olla. Harmi. Voimalauta tuli plärätessä, tuli hirveen nälkä. Tultiin tänne bunjappiin vetään tietysti seitan kebabia. Seitan kebab-unelma. Tai kebab ranskalaisia. On tosi hyvä. Ei kaipaa liian eikä mitään. No anyway. Se mitä mun piti sanoa, että niin jatketaan ensi viikolla. Ensi viikon keskiviikkona katsotaan nämä loput kasetit läpi, että mitä helvettiä se oikein... Tai en mä tiedä, meneekö se edes yhdellä jaksolla, mutta niin kuin ainakin ensi keskiviikkona lopetellaan. Ja hei, seuraavana lauantaina onkin jo live-lähetys sitten, että meillä on kaljaa kittaavat leffamusiikki-trupaduurit ovat tulossa lauteille sitten, että kannattaa sitten 18 tulla lauantai-iltana linjoille. Varmaan sinä kello 7 aikaan aloitellaan, että niinku siellä tulee niin hyviä biisejä sitten. En malta edes odottaa sitä. Mutta niinku nyt meillä on tosiaan tää pläräystauko tässä ja syödään kebabia tällä. Palataan sitten ensi keskiviikkon aiheeseen. Moro!